No niin, nyt se toimii. Paljonkohan mulla on tilaajia? Joku 100... Kovasti silleen vaakatasossa. Eikö niin tähän? Niin ammattilainen. Jonkun pitää katsoa meistä olla. Niin, eikö tää ole joku alle 200 tilaaja erikoisuusjakso? Joo. Tänään mennään etsimään aarteita. Tässä on hyvää peltoa ja tuolla on jotain vanhoja mökkejä, niin lähdetään etsimään aarteita. Kesä höllii meitä tänään. Niin aloitetaan tästä. Tässä on vanha savusauna, niin aloitetaan pikkusen sen ympäristöstä tästä ja sen jälkeen aletaan menee noita peltoja varmaankin läpi. Ja mitä mennään katsomaan, mitä me löydetään. Me vaan hypätään tästä tänne metsään ja leikitään jotain saatana. Hoppa! Toimiikohan tää? Nyt meidän pitäisi testaa, että... Oota. Joo, toimii se. Mä just mietin, että olisi ottanut mun naamasta. niin. Sitten me varmaan... Hetkone! Jumalauta, heti alettiin löytämään. Kolikoita. Missä olet? Vai kuuluuko se koko aika tämmönen? Ei. Mä veikkaan, että se on siellä sisällä joku naula. Se voi olla. Joo, tossa ainakin naula tossa noin. Mut täälläkin se otti. Kokeile sitä pikkusen. En mä. Me otetaan semmoista selkeätä ääntä. Aivan. No ei mitään tämmösiä onnettomia. Niin se varmaan ottaa itse asiassa noin puun naulat tosta. Tässä ei ollut. Mitä tää niinku sanoo? Tässä. Anteeksi? Siinäkö on? No kyllä se... Vai onko se, että kun se laittaa tolleen? No ehti ottaa se lapio mukaan. No niin. Tässä jossain on jotain. Ois kyllä se lapio kannattanut ehkä ottaa mukaan. Ja nyt se hävisi tänne. Kato! Ensimmäinen aarre. Se on naula. Hyvä. Siivotaan luontoa. Niin, ettei kukaan Mä veikkaan, että tonne savusaunan sisälle meidän ei kannata mennä. Siellä saattaa olla vähän Mä veikkaan, että me etsitään tästä ulkopuolelta jengi, kato, kun ne on käynyt saunassa, niin sitten ne on jättänyt, kato, kaikki kohunsa tonne ulkopuolelle. Tai ne on niinku heitellyt niitä tänne kännipäissä. Jonnekin tänne. Eikö se ole ihan mahdollista? Kyllä. Meille tuli oma maskotti tänne. Maskotti. Maskotteja. Maskotti. Hetkone. Nyt löytyy jotain. Missä? Meinaatko, että täällä on? Halo? Nytkö se lähti tästä? Metsässä ollut. No niin. Pikku väliaikapäivitys tähän vaiheeseen. Mitäs me ollaan löydetty? Kasa nauloja ja metallia. Vielä ei ole tullut muinaisjäänteitä eikä muhaaseita eikä kolikoita eikä intiaanien kirveitä eikä nuolenkärkiä. Yksi nuolenkärki löytyi, mutta se oli uudempaa tuotantoa. Se oli varmaan meidän lapsuudesta jäänyt. Mutta täällä heti. Nyt on metsässä jotain. Nyt on äkkiä, juose. Siellä on jotain. Ei kun aleta kaivamaan. Mihinkäs mä tän saan silleen kuvaamaan meitä. Missä se oli? No, olisiko se tämä? Oi vittu! Ai joo. Se olikin terävä. Ai.
Joo, se oli piikkilanka, se hyökkäs kimppuun. Se vielä menee vitun pitkälle. Ai saa. Mitä vittu, onko lehmien ajalta? Se on varmaan lehmi. Jätetäänkö me tää? Joo, se jätetään tänne. Ai saa. Ei sinne mitään tuli. Tässä. Halo? Siinä oli ötökkäys, se ei muuta. No, nyt se katosi. Mitä vittu? Onko tää päällä? On se kai päällä. Vittu kun näitä pitää kalibroida koko ajan, että onko nää päällä. Kun ei pidä mitään ääntä. Tärisee vaan. Niin. Tää vittu. No se hävisi se. Ei ollut siinä mitään. Jatketaan matkaa. Ja heti siinä. Vai pitääkö... Piippaako se susta? Siinä se kyllä sanoisi, että olisi jotain. Myös siinäkin. Voiko tähän luottaa tähän vehkeeseen? Nyt se Jotain siinä on. Tarvitaan lapio. Mäpä lähden hakemaan lapion. Pistä. Huhhuh. Nyt on, kauankohan me ollaan täältä pyöhtyä? Liian kauan. Olisiko pari tuntia? Pari tuntia etitty aarteita ja saldona on edelleen kauhea määrä nauloja, metallisuikaleita, vähän piikkilankaa. Muutama mysteeriosa jostain varmaan traktoreista kautta hevoskähryistä, mitä täällä on mennyt. Ja joo, se on semmonen. Ei muuta kuin ensi kertaa ja sitten mennään tietä pitkin eteenpäin. Sitten sieltä löytyy ne kaikki isoimmat aarteet. Vai mitä? Hyvä. Sano heippa. Okei, elää sanoo sit heippa. Hei hei!